Tervetuloa Hakaniemeen uudistettuun Helmeen Siltasaari 10. Siltasaari 10 Pool tarjoaa joustavilla sopimuksilla pientoimistoja niin pienille yrityksille kuin suurtenkin yritysten joustavaksi lisätilaksi. Pool-toimistoasiakkaille sisältyy tähän vuokraukseen 2 neuvottelutilaa, puhelutiloja, yhteiskäyttökeittiö kahvi- ja teetuotteineen, turvatulostus, nettiyhteys, siivous ja aulapalvelu. Ja nämä toimistothan meillä vuokrataan kalustettuna, joka tekee muuttamisesta ja työskentelystä erityisen helppoa. Kurkataan seuraavaksi Poolin pientoimistoihin. Ja tässä on yksi esimerkki 4 työpisteen tilasta, josta on upeat näkymät tuonne Paasivuoren puistikkoon. Ja tämä 8 työpisteen toimisto toimii isommankin tiimin tukikohtana. Poolin joustavat sopimukset mukautuu yritysten erilaisiin tarpeisiin. Siltasaari 10 palvelee myös monipuolinen Poolin kokousmaailma. Täältä löytyy erikokoisia neuvottelutiloja, koulutustiloja, tapahtumatiloja ja podcast-studiokin. Tänne Poolin kirjastoon voit tulla tekemään töitä, kun haluat vaihtelua omaan työpäivään tai tarvitset vähän keskittymistä vaativaa työympäristöä. Täällä on runsaasti ergonomisia työpisteitä, kahvipiste ja vesipiste ja myöskin puhelutiloja. Tänne Poolin loungeen voit tulla työskentelemään, ideoimaan ja kohtaamaan muita tässä ihana viihtyisässä ja tunnelmallisessa ympäristössä. Tätä samaa tilaa voit myös varata yksityiskäyttöön yrityksesi tapahtumiin. Kysy meiltä lisää, niin autamme mielellämme. Siltasaari 10 on elävä työyhteisö täynnä erilaisia yrityksiä ja palveluita. Mun nimi on Mervi Honkonen ja vastaan Antiloopilla Pool-asiakkuuksista. Jos kiinnostuit, niin olethan meihin yhteydessä. Tervetuloa tutustumaan Pooliin!